Tervehdysten morjentes ja tervetuloa Valeinsinöörin kanavalle. Täällä katsellaan välillä autoja ja välillä katsellaan, että mitä on 8-bittisen Nintendon sisällä, koska se on varmaan asia, mikä valvottaa tosi monia öisin, mua ainakin, että mitä tää on niinku syönyt, minkälaista retrotekniikkaa tämä nyt sitten sisältää ja voisiko sitä vähän kunnostaa ja olisi nämä ohjaimetkin tässä. Toinen niistä on siinä mallissa, että mä oon sinne kirjoittanut, että se on rikki. Niin katsotaan vähän, mitä niille kuuluu, voisiko niitä parannella jotenkin, että ne pelaisi ja ainakin tämä rikkinäinen. Niin aloitellaan. Ja tämä ei ole ensimmäinen video tästä konsolista. Tämä näyttää jo melko kauniin väriseltä sen takia, että mä oon tämän kanssa jotain touhannut. Oon harjoitellut tämän keltaisuuden poistoa, eli voit katsoa kanavalta sen aiemman video, jos semmoinen kiinnostaa. Mutta nyt tosiaan se projekti on mulla vähän vielä kesken, mutta nyt mennään sitten katsomaan tässä kohtaa, että mitä täällä on. Ja se tietysti tapahtuu niin, että itse asiassa mulla on täältä jo irti paljon näitä osia. Tää kansi lähtee nätisti irti, se oli ihan muutamalla ruuvilla vain kiinni, niin siirretäänpä se tuonne sivuun, sitä ei nyt tarvita. Ja on täällä irti myöskin nämä nämä portitkin on täällä irtonaisina. Näin. Niin tästä mallista lähdetään vähän tutkimaan, että mitä täällä on. Heti ensimmäisenä mua kiinnostaa se, että tuolla lukee Mitsumi. Se on stanssattu tuohon peltilevyyn. Ja se, mikä on myös mielenkiintoista, niin tämmöiset peltilevyt tämmöisen elektroniikan sisällä, niin ei ole ehkä ihan tyypillistä enää tänä päivänä, että löytyy tällaisia rakenteita sitten erinäköisten laitteiden sisältä, että kyllä varmaan niin kuin muovi on aika paljon korvannut sitten tämmöisiä, mutta onhan tämä niin kuin tulee painoa ja heti kaikki tietää, että painava elektroniikka, niin sehän on aina laadukasta, niin se on siinäkin mielessä hyvä ja varmasti niin kuin tuo jämäkkyyttä lisää ja suojaa sitten näitä komponentteja. Mutta nyt tehdään niin, että pyöritellään täältä, onko tämäkin vähän niin kuin vääränkärkinen. Kokeillaan tuolla. Se tuntuisi istuvan paremmin. Enhän mä muista mikä on pH mitäkin ja muuta näiden kokojen suhteen, mutta tuo tuntuu sopivalta. Ainakin lähes. En tiedä onko tämäkään täydellinen, mutta puree riittävästi. Otetaan tosta noin ruuvit irti, niin eikö tämä metallihäkkyrä lähde tästä sitten toivottavasti pois. Mä en sinänsä odota, että täällä olisi hirveästi mitään niinku korjattavaa tämän osalta, mutta katsotaan kuitenkin mitä se on syönyt ja onko putsaamisen tarvetta ja näin, mutta sitten noin ohjaimet on ehkä se, mikä niinku on tärkeimpää mulle niinku tutkia, että mitä niille saa tehtyä, että saisi vähän pelituntumaa kohdillensa. Okei. Siitä lähti tämä kuori nyt sitten pois, niin se saa mennä tuonne sivuun ja samoin nuo ruuvit. Niin, tässä on nyt sitten tämä kelkka, mihinkä se pelikasetti syötetään ja no, mulla ei ole nyt tässä malliksi yhtäkään, mutta sehän siis työnnetään tuosta ja painetaan sitten siitä pelikasetin reunasta, niin se lukittuu tänne ja voidaan katsoa, että minkälainen tämä on tämä lukitussysteemi. Näyttäisi, että se on tässä se lukkosydämi. Jousethan löytyy niinku tuolta sivuilta tuolta. Että nämä on se, mikä tekee sen jousituksen tuohon ja sitten tosiaan täällä on muuten. Voiko joku kertoa, että miksi täällä on tämmöinen yksinäinen irtonainen ruuvi täällä sisällä? Mä oon kuullut, että se pyörii täällä, mutta mistä se on? Otetaan se kuitenkin tuonne talteen ainakin. Katsotaan, selviääkö se, mistä se on tullut. Sitä ei oikein nyt näy sitä lukitussysteemiä vielä tässä. Mutta täällä sitten taas näyttäisi, että tuolla näkyy tommonen kampa, mihin ottaa kiinni se pelikasetin ne kosketuspinnat. Niin nuo voisi tietysti putsata, mutta ne näyttää kyllä tosi hyvältä, että en tiedä onko mitään hyötyä. Niin katsotaan, lähtisiköhän tämä tästä vielä tämä kelkka niin kuin irti. Uskon, että lähtee, mutta että mitenkä nuo kontaktipinnat siinä niin kuin mahtaa olla, että tuleeko ne mukana ja millä ne on niin kuin liitetty tuohon sitten tuohon piirilevyyn, niin se tässä vähän mietityttää. Mutta ensin nämä kullanväriset ruuvit irti ja otetaan sitten vasta nuo hopeat, jos tarvii. Niillä on joku ajatus ehkä, miksi ne on eri väriset. Niin. Noin. Tapahtuuko vielä mitään? Ei. Entäs jos ottaa tuonkin tuosta? Nyt tuntuu, että jotakin tapahtuu. Ne on vähän pitemmät. Se oli se ero näissä. Muuten samaa tuollaista aika harvakierteistä
juttua. Jaha, tämä lähti niinku jollakin lailla tässä liikkumaan. Mutta se ei kyllä nyt tuu tosta vielä, koska se on täällä. Nyt vähän tuntuu, että nämä pitäisi ottaa tästä niinku pohjakuoresta irti kaikki, jotta tämä homma tästä niinku lähtee etenemään. Noi liittimet niin on vähän tietysti hankala, koska nuo ei varmaankaan mene läpi tuosta reiästä niinku millään lailla. Enkä mä rupea niitä tuolta kolvaamaan irti tai katkomaan johtoja, niin ne varmaan jää sitten roikkumaan tämä koko systeemi sitten siitä. Mutta katsotaan, jos mä irrotan täältä vielä vähän lisää tavaraa, niin saisinko mä nämä kaikki tästä niin kuin nostettua. Tuossa on muuten myöskin aika hervottoman kokoinen kondensaattori tuossa. Ja se varmaan sitten liittyy siihen virtapuoleen, eli kun poweri AC-adapteri reikä on tuolla, niin todennäköisesti se on sitten sitä varten, että sinne varastoidaan sitten tavaraa tuohon konkkaan. Päällä tämä ei ole ollut niin kuin pitkiin aikoihin tämä vehje. Mä en muista, kyllä mä tätä testasin vissiin silloin, että tämä niin kuin toimii muistaakseni, mutta siitä on jo monta viikkoa aikaa, niin mä luulen, että tuo konkkaakaan ei tarvitse hirveästi pelitä tässä kohtaa, että se räpsii sieltä. No tämähän on nyt jo irti sitten. Jep. No niin, tuolta löytyy myöskin liittimet. Tuolta niin me saadaan nätisti irti noi tosta. Minkälaiset nämä niinku on, ettei rikottaisi kovin paljon mitään. Viritelläs vähän. Ja nyt se lähti se kelkkaksi sieltä liikenteeseen. No, paneudutaan siihen hetken päästä. Olisiko tämä niin pieni, että tällä saisi vähän tuota kammettua. Ei, nyt on huono työkalu. Tuo voisi olla parempi ehkä. Joo. Noin. Toinen samanlainen. Näilläkin nyt jo vähän on ikää näillä liittimillä ja muilla, että en tiedä mitenkä hauraita nämä mahtaa sitten olla. Niin, sellainenkin tuli mieleen, että olisikohan tämä pitänyt vähän katsoa, että kuinka päin nämä nyt sitten niin kuin oli. Vielä ehtii. Tämä oli tästä, eli se on niin kuin tämä kakkonen silloin. Niin se tuli tosta. Kakkonen on lähempänä tuota sinistä liitintä. Muistetaan se. Vielä saisi tuon sinisen kaiffari nypätä tuolta. Se tuli sieltä. Noin. Hyvä. Jaha. Aina kun johonkin koskee, niin jotakin irtoaa. Nyt lähti tällainen tästä. Alkaa olla niin, että kohta mä en enää muista, kuinka kasata. Mutta nythän me nähdään oikein tämä sielu täältä sitten tällä koneelle, että minkälainen tämä piirilevy on. Ja tämmöinen se on. Täällä lukee Nintendo vuoden 1987 copyright tuolla, ja tässä on ilmeisestikin nyt se, mistä data kulkee tänne piirilevylle sieltä pelikortilta, ja missäs tämä on tämä, ei kun se on täällä on se, mistä se, täältähän se tuli se data pelikortilta tonne eteenpäin, se menee tonne, mutta mikähän tämä sitten on? Siinä on joku tollainen portti kans, missä on kovasti pinnejä tuolla, että sillä saa varmaan tehtyä jotakin jännää sitten. Onko se joku tämmönen niin kuin huoltojuttu, mistä saa sitten luettua vikoja tästä, vai mikähän se lienee. Tuolla on muuten noissa isoissa juotoksissa täällä, niin pikkasen näkyy, että on sotkua toi sitä fluksia varmaan, mitä on tonne sitten vuotanut, kun ne on siinä laitettu kasaan jonkinmoisella linjastolla sitten. Ja jotakin kivoja piirejä täällä on. Vaikeapa näistä on nyt kovin paljon sanoa mitään, mutta jos vertaa niin kuin nykyään elektroniikkaan, niin se tässä ainakin on erona, että täällä on vielä ihan tämmöisiä niin kuin vanhanmallisia perinteisiä vastuksia näkyy siellä täällä tämmöisiä pötkylöitä tossa, että ei ole semmoisia pikku pintaliitoskomponentteja, vaan nämä on ihan tällaisia, ja näitä voisi sitten periaatteessa aivan hyvin täältä itsekin kolvailla, irrotella ja vaihdella, niin siinä mielessä niin kuin, jos on elektroniikan korjaamistaitoja ja haluja, niin tämmöinen vanha on aika hyvää siinä mielessä, että se tekeminen on aika helppoa. Ei tarvitse välttämättä mitään mikroskooppia käyttää tai muuta. Ja ihan perusvälineillä onnistuu. Nuo tuolla vähän kenottaa, mitä nuo sitten onkaan. Tuolla on jännästi. Ja tässä näyttäisi nyt olevan tämä niin kuin AV
boksi ja virtapuoli tavallaansa. Eli tästä nyt sitten lähtee, tuohon tuli se virta sisään ja sitten taas tosta lähtee, siitä lähti jotakin. Ja tuolla oli sitten nämä komponenttiliitännät tuolla kyljessä, mitä mäkin olen käyttänyt sitten, kun mä oon tätä telkkariin kytkenyt. Meillä on se olohuoneen telkkari on sen verran vanha, sieltä löytyy vielä ne komponenttiliitännät, niin se on helppo siihen johdolla vain lyödä kiinni. Ja ihan semmoinen OK-kuva syntyy. Mulla on sitten vähän välineitä sitten tähän niin kuin näiden kytkemiseen, sitten kun mennään tuohon Super Nintendo-puoleen, mutta nyt ei mene tässä videossa siihen, niin siihen pannaan vähän väliin tavaraa sitten, niin katsotaan kuinka se siitä kuva saadaan, mutta tällä se on hyvin helppoa, no, ihan vaan vetää johdot tuosta telkkariin. Tuolla on vähän pölyä. Se, että mä tukin sen tuonne syvemmälle, niin ei auta aivan kauhean paljon. Tuo olisi ihan hyvä kans avata tuo loota tuosta. En tiedä mahtaisiko se onnistua. Kuinkahan tää on niinku tähän. Kyllä se tulee siitä. Vaikuttaisi ainakin siltä. Joo. Kaikki on tehty tällä mukavan helpoksi. No niin, sielläkin on vähän tämmönen sotkunen tämä paikka ja jotakin sieltä tippuukin, mutta no, tuota nyt voisi vaikka vähän putsata tuosta. Tarvitaan sille vähän tätä elektroniikan puhdistusspreitä. Joku pieni harja olisi ollut hyvä, millä olisi voinut vähän sitä pikkusen hinkuttaa. Noin. Niin kuin nyt tuolla mitään merkitystä olisi, mutta kun nyt tässä oltiin, niin laitettiin nyt sinne vähän pientä putsinkia. Ja nyt mä jo unohdin, että miten päin tämä tässä oli. Niin keksitään sille joku hyvä suunta. Ei kun joo, kyllä mä ehkä muistan noin päin. No. On hieno. Mites tämä toinen puoli? Eihän sinne pääse, kun se on tuolta kolvaltu kiinni tämä hökötys sinne. Se menee suoraan läpi tuosta piirilevystä sitten noin pitkät joku kontaktit, mitkä tulee tänne, niin eipäs sinne mennäkään sitten tuosta niin vain. Siellä vaan juurikin näyttää olevan vähän pölyä siellä sen sisällä. Jossain mulla on tätä on kylmäspreitä, mutta se paine ilman korvikkeena käy tilapäisesti meille. No, en tiedä lensikö sieltä pölyt vai ei, mutta ainakin on yritetty. No, suhautetaan tuohon putsausainetta tuohonkin sitten. Saadaan pikkasen siitä. Josko sitten levyt toimis paremmin. Jota voisi myöskin vähän noita pinnejä niin koittaa tuosta nostaa, jos tuntuisi, että se huonosti pelaa, että jos ne on vähän niin kuin painunut, että se ei sen takia yhdistä, mutta ei se nyt näytä mun mielestä ollenkaan hullummalta, niin en mä aio sellaista nyt tehdä. Kurkataanko vielä tätä kelkkaa vähän, että millainen tämä oli, niin nythän tuosta se näkyykin se mekanismi, siellä on jotenkin pölyä kanssa tuolla. No tää on aika mielenkiintoinen. Täällä on siis tällainen pieni metallijousi tai tällainen lanka. Ja se kulkee tällaisen radan läpi. Tuosta kun painan, niin se menee tuonne tuommoisen kolmion taakse. Ja se tavallaan ensin vedetään niin kuin sivulle. Sitten kun se pääsee sinne taakse, niin se menee keskelle ja jumittaa sinne kiinni sitten. Ja sitten taas kun tehdään näin, niin se toinen pää on niin kuin lovettu sillä, että se heittää sen tuonne toiselle puolelle sivulle ja takaisin. On kuulkaa nerokkaan yksinkertainen systeemi. Ja varmasti aika toimintavarma. Niin kauan kun toimii poikki tuo jousi tai kulu loppuun tämä rata tästä, niin tämähän toimii vallan hyvin. Koitan vähän putsata sitäkin. Siihen voisi myös pikkasen suihkasta jotakin öljyä. Se vaikutti siltä, että siellä on ollut vähän jotakin öljyä pikkasen, niin noin, se riittää. Muuten tässä ei ole mitään noista. Jousissa on tämmönen vähän ikävä ääni, mutta silleen toi ei oikein voi mitään. Putsataan tuoltakin vähän pölyjä vain pois. Toisaalta tuo jousten ääni on ehkä vähän semmoinen niin kuin ominaisuus, mitä kuuluu tähän designiin. Okei, hyvä. Katsotaan sitten vielä täältä
näitä. Eli täällä on tosiaan nämä peliohjainten liittimet. 6 johtoa näyttäisi olevan näissä. Se sitten on ilmeisesti sopiva määrä, eli mitähän lie sitten niitten. Tässä on niin kuin 1, 2, 3, 4 ja onko sitten 5, 6. Voisiko se olla niin, että en tiedä miten tämä. No katsotaan näkyykö se sitten, kun tätä tutkitaan tätä ohjainta, että miten se niin kuin toimii tämä vasen oikea ylös alas, että onko se joku napaisuutta vaihtava vai mikä se on, en tiedä. Mutta varmasti näille napeille voisi kuvitella ja näille on sitten omat johtonsa ehkä. Mutta sitten on täällä nämä power ja resetti. Nämä 2 tuttua namiskaa täältä. Tuohon tulee myös valo tuohon powerin viereen sitten ja tuo resetti. Ja ne on tällaiset kytkimet. Täällä muuten nippuside löytyy tuolta. Joo, wow. Sillä on tehty tuo vedonpoisto tuohon resettinappulaan sitten. Että pysyy nuo johdot siinä hyvin eikä irtoa tuolta piirilevyltä. Ja koska tällä näköjään menee sitten tämä sininen liitin, mikä oli siellä kiinni tuossa piirilevyssä, niin tällä menee sitten näiden nappien tiedot sitten eteenpäin. Ja varmaankin virta tulee tuolle ledille tästä. Tuolla on se ledi tuommoisessa putkilossa, joka välittää sen valon sitten tänne etupuolelle. Ja näistä tämä powerihan on tämmöinen, niin kuin, missä on lukko ja resetti tietysti on sitten tämmöinen vaan niin kuin palauttava, että sitä vaan kerran painetaan. Ja siinä se, noi punaiset on tuommoista rajoittimet, että siihen se stoppaa se nappi, että se ei mene syvemmälle. Jouset löytyy tuolta, niin ne tuntuu mukavilta nämä nappulat. Ja toi varmaan tämä tässä oletettavasti on se sitä niin kuin lukitusmekanismi. Ja siellä vähän näkyy, että siellä on joku jousi just täällä tuolla välissä sitten. Ja tämän taakse, tämä on myös vähän tämmöinen jousimainen, niin se sitten lukittee jotenkin sen. Mutta ei nyt pureta, se ei ole niin kiinnostavaa, että purettaisiin tästä vielä erikseen ja katsottaisiin tarkemmin. Niin kyllä tämä riittää nyt sitten tässä kohtaa. Niin aika yksinkertainen vempelehän tämän näytti olevan. Että nämä osakki, tämäkin on vaan tällainen kaukalo, niin kuin tuo yläosakin ja simppeli piirilevy ja niin kuin, tosi tämmöistä niin kuin yksinkertaista tekniikkaahan tämä on. Ja vuodelta 1987 niin tietysti näinhän se silloin on ollutkin, että ei silloin ole tehty tämän hienompia. Mä koitan pistää tämän vielä kasaan, katsotaan onnistuuko. Välillä joudun vähän pakittamaankin, kun tuli kasattua vähän väärässä järjestyksessä jotakin. No nyt se on palautettu siihen malliin, missä se olikin. Tätä kuorta mä en ihan vielä aio tähän nyt laittaa, enkä muita, koska siihen tulee nyt vähän vielä parannuksia, niin palataan siihen ihan kohta. No, tässä kohtaa tulin tuomaan tulevaisuudesta teille vähän terveisiä ja on kova sotku tosiaan täällä mun pöydällä. Täällä nyt kaikenmoista täällä on tulosteltu tällä tulostimella monennäköistä palikkaa täällä ja täällä on jotakin jarrusatulaa ja tuossa on joku lennokin raakille tuossa uusi ja tästäkin pitäisi tulla yksi ja tämä nuolekin liittyy siihen ja kaikenmoista, mutta tässä kohtaa mä en jaksa editoida edempää. No oikeasti ei ole kyse siitä, vaan tämä video alkaa olla aika pitkä, niin katsotaan nämä ohjaimet seuraavassa videossa, koska tähän tulisi varmaan nyt melkein puoli tuntia vielä lisää matskua, niin ette jaksa katsoa, koska tämä on tällaista näpertelyä, niin kiitoksia tässä vaiheessa, koittakaa pysyä komiana, niin se seuraavakin video sitten kohta putkahtaa, niin minä sanon tässä kohtaa, että hei!